90 mulla. Me mennään niiden jälkeen tulo etuvino mulle, niin sitä etuvinosta. Eli tästä etuvino mulla. Ja vaikka sitten tota niin suoraan ihan sen lätettyä. Joo, ja sitten tota menee sulle seuraavasta. Ei täältä jälkimmäisestä jo. Jälkimmäinen sulle. Mutta no ei, se oli toi äsken, mutta sitten mitä on, niin okei, taas lätäkköön. Mennä siitä, tässä nyt on näitä polkuja. Eli se tulee menee tota tohon niinku toiseen väliin. Joo. Menee tähän väliin tänne mulle. Näin. Ja sitten suoraan jatkaa tonne. Melkein tonne ojan, mikä tuolla on oja. Melkein siihen kiinni. Ennen oi siitä kuitenkin. Sulle päin. Ja sitten päätyy ja sulle.
tuota sulle siitä, mutta pääseekö tuolta edempään? Pääsis, mutta no se tuloo tälle uralle kuitenkin. Mennään nyt siitä vähän jälkeen. Ei tarvitse hirveästi kierrellä. Siitä ja sitten heti mulle tänne. Ja heti sulle. Ja lähtee taittaa sulle päin ja sitten tuossa taittaa mulle mun puolin maasta. Ja heti sitten tän jälkeen mulle tästä ikasta. Taaks. Sitten sulle päin reunaa. Menee 1, 2, 3. Kolmanteen risteykseen. Eli tässä on ensimmäinen. Kolmannesta risteyksestä sulle etu ja heti mulle etu. Tää on toinen vasta, seuraava sulle. Ja heti mulle. Siitä ja heti mulle tänne. Ja sitten tossa niin seuraavasta vielä, ei tästä vielä, vaan tää seuraava sulle. Joo, sitten menee 1, 2, 3. Päästäänköhän vai ei? Vaan tossa on toi nyt 90 käännöksen jälkeen 1, 2 yli tokastane mulle tästä näin tonne noin. Ja sitten sulle päin taittaa mulle päin sitä reunaa. No ja suoraan tähän reunaan pitkin. No ja sulle päin ja sitten mulle tiukka tästä ekasta. Sitten tänne mulle ja jälkimmäiseen. Tänne näin jälkimmäiseen. Ja sitten sulle päin. Ja sitten tosta niin 9 mulle päin. Päätyy ja 2 etupinoa sulle tuloa niin siitä jälkimmäisestä. Elikkä seuraava. Siitä etupinoa sulle. Joo, suoraan. Taittaa vähän sulle päin. Suoraan edelleen tätä vetämään.
suoraan ja sitten seuraavasta 9 sulle. Latoa, 1, 2, 3. Kolmannesta välistä etupinoon lähtee kolmas risteys, niin etupino on mulle, eli tuosta joo, ja heti mulle 9. Tästä 9. Ja sitten seuraavasta sulle 9. Joo, 4-2, mutta mistä se jatkuu? Tosta noin suoraan. Tolppa jää sun puolelle. Mennään sen tolpan ohitte ja heti sulle. Vähän niin kuin pieni etupino ja sitten niin tolpan jälkeen niin mulle etupino. Elikkä siitä etupino sulle. Ja sitten tästä mulle tänne näin suoraan. Sitten käännytähän sulle seuraavasta etupinona. Ja siitä niin. Pitäis löytää 4-8 kyllä. Sitten niin menee ylitte 1 ja tokasta niin mulle 9 tästä. Suoraan seuraava risteys ja siitä etuvino on mulle. Joo, tälle vaan tästä näin. Ja sitten sulle pääsi siitä pyöreen. Taitaa tavara säilyä. Joo, suoraan siitä ja sitten sulle 9. Kahden ylittäjä vasen. Vähän näin ja sitten sulle siitä. Vai oliko se joka tämä toinen? Joo. Tai siis tää oli kolmas eikä. Joo. Latuoto. Joo. Ja sitten menee etuvinohon mulle sulle. Ja sitten heti 9 mulle. No tästä. Sitten niin tuosta seuraavasta sulle. Siitä. Ja sitten pyöreästi tonne ladon taakse. 4-3. Sitten menee ladon ohittaja heti sulle. Jaha, täällä on sitten lähtekö siitä sulle. Joo, ja sitten heti tästä mulle. Näin. Ja sitten menee risteykseen ja etupinoon mulle. Tänne näin. Ja sitten suoraan tätä pitkin. Lähtee pyöriin mulle päin. Se pitäisi pyörähtää niin enemmän tänne mulle tässä. Joo, ja pyörii edelleen ja taas. Ja sitten tullaan siihen linjan alitte ja heti sulle siitä 90. Elikkä alitte ja 90 sulle. Siitä jälkimmäinen. Tästä jo hyvä ja sitten suoraan. Ennen kylttiä varmaan kääntyy sitten tuossa. No katsotaan. Joo, ennen kylttiä sun. Siitä. Tätä pitkin. Menee kahden ylitte ja taittaa edelleen tätä tietä pitkin. Sulle. Onks nyt siitä? Tuon. Joo, tänne. Heti linja alitte, niin mulle. Linja alituksessa mulle päin. Tänne, näin. Sitten mennään ylittäjä 2Q5:lle tosta. Otetaan se 2Q5 sulle päin siitä ja sinne päin noin. Joo, ja sitten perälle ja sulle päin taittaa. Taittaa ja kolmannesta välistä mulle 9, 1, 2 ja sitten heti sulle perähän ja sitten tulee B-rinki tulee vielä tässä niin mennään ylitte ja mulle
seuraavasta. Tai voi olla, että se, joo, tämä se. Sitten seuraavasta sulle. Sitten sulle etuvino on siitä sulle. Siitä ne. Ja sitten tota heti mulle. Ja suora. Ja perälle täältä näin. Sitten tulee mulle etuvinona. Tai ysinä. Ei oo tästä, joo, tästä nyt mulle. Suoraan. Sitten täällä niin mulle ensimmäisestä takalenkille. Näin, ja sulle pyörii. Sitten tulee heti mulle päin. Heti tästä mulle. Ja sitten heti sulle päin. Menee kahden ylitte ja lähtee kahden ylitte. Ja sitten tuolta etuvinoa mulle päin. Ja sitten tuota niin suoraan edelleen perälle. Täältä perältä sulle päin. Joo, ja se taittuu. Ja sitten mulle päin. Linjan alitte. Linja alitte ja mulle etuvinohon 5-7.